What's up kaikki gangsterit? Hei, tämän videon aiheena on seuraajien kauheimmat koulumuistot. Ja okei, mä tiedän, mä oon tehnyt lähiaikoina paljon seuraajien storeihin liittyvää sisältöä. Mut ensinnäkin tää on pyydetyin videosarja mun kanavalla. Ja toiseksi, mä tykkään kuvaa näitä videoita, saan näistä sairaita kiksejä. Mut jos tää video on hyvä, heitä tykkäys. Ja jokainen, joka tykkää tästä videosta, pääsee loputtomalle kesälomalle saman tien. Toisella nimellä pääset työttömäksi. Mä oon elänyt silleen 24 vuotta, joten ei tää oo niin paha. Menetin neitsyyteni koulun vessassa. Tutkitusti kaksi hirveintä paikkaa menettää oma neitsyys on vankila ja koulun vessa. Voi kun romanttista, siellä haisee käytetty nuuska, semmonen pinttynyt kusi. Mikä on sen ihanampi paikka ottaa backshotteja? Mä en tajua, mikä kiire ihmisillä on menettää niitten neitsyys. Tai että se on niinku pakko tehdä mahdollisimman nopeasti koulun vessas välitunnilla niinku sinne. Koittakaa tehdä siitä hetkestä erityinen. Vähän kynttilöitä, Lassi Kuhlmanin Katujen kuningas soimaan ja sit vaan... Anna palaa, hä? Näytin persettä retuluokan. Eli pienryhmän oppilaalle. Okei, sä et voi sanoa noin. Sano vaan pienryhmä. Ja siis silleen muutenkin, että ihan kun niille olisi tarpeeksi vaikeet. Siis saatoit aiheuttaa varmaan pysyvät traumat. Onks tää ennen kuin te ootte mennyt luokkaa, niin oot sä ollut silleen, että hei, psst, tuu tänne. Tuu. Mä haluun näyttää sulle jo. Ja sit sä vedit housut alas. Mä en tiedä mikä päähänpistota on ollut. Ja mun mielestä on todella huolestuttavaa, että sulla on tarve näyttää erityisapua tarvitseville oppilaille sun perseen reikää. Tai no ehkä vaan persettä, mut niinku silti. Näytin sopimattomia videoita pienille oppilaille. Nää menee vaan pahempaa suuntaan. Väität sä, että sä oot näyttänyt jotain p***noa ekaluokkalaisille. Siitkin on tehty joku tutkimus, että kuinka paljon se vaikuttaa aivoihin ja aivojen kehitykseen. Ja jos sä oot altistanut jonkun tosi nuoren oppilaan jollekin next level kategorialle, että jos se luulee, että se on sitä, että paikan päällä on 8 alastonta kääpiä ja sirkuspellää elefantti, niin se on sun vika. Ei mut hei, mä oon varoittava esimerkki siitä, mitä liikaa Pokemon tekee. Mä en enää tiedä, kuka mä oon. Mä oon kattonut kaikki kategoriat silloin, kun olin 15. Mä oon nähnyt liikaa. Paskansin opettajan nahkasalkkuun. Onks täällä mitään, mikä ei oo cap? Aa niin, ja se sai sut kiinni itse teossa. Et sä oot ollut kyykys vääntänyt sitä pökälettä ja sit se niinku tuli paikalle. Onkohan tää niinku sit sen erityisoppilaan kirjoittama? Koska tää on jotain sellaista, mitä erityisoppilas voisi tehdä. Tai miksei vaikka ihan niinku ei niin erityinen oppilas, mut kyllä tää jostain mielenterveysongelmasta kertoo. Kaverin kanssa homoilu. Näytettiin siltä, että pussataan ja laitettiin kädet toisten reidelle. Joo, jättäkää mielellään kaikki tämmönen homostelukin koulun ulkopuolelle. Olen niin homo kuin haluat olla. Mulla ei ole mitään sitä vastaan, mut kouluun mennään oppimaan asioita. Voit homoilla kaverisi kanssa sitten kouluajan ulkopuolella. Olin 8-luokalla käyttänyt röökiä koulun vessassa, koska en tykännyt sähköröökin mausta. Eiks niinku tupakka maistu paljon kauheen? Okei, ihan sama. Olin siellä jossain invavessassa polttamassa röökiä ja sit joku lapsi koputtaa ja huutaa, että päästä mut jo vessaan. Polttelin sitä siinä ja poltin sen loppuun ja sit siellä on joku opettaja. Lähdin vessasta niin viattomasti kuin voin ja opettaja pyysi mua puhumaan hänen kanssa ja katsoi mun kaikki taskut ja mun repun ja siellähän se röökiaski oli. En mä tiedä, mielikuva siitä, että siellä on ollut joku inva-lapsi, ryöminyt vaan siellä maassa. Ja äijä on ollut siellä vaan kasuaalisti, että joo, venaa. Pakko polttaa tää safkis, tajut sä äijä. Ja jos sä vedät röökiä koulussa tai jossain sisätiloissa, niin se muuten aivan varmasti haisee ja sä jäät siitä kiinni. Tekis mieli antaa niin sellainen isällinen, että poika... Pou! Et sä on noin tyhmä. Olin erityisluokalla ja jouduin jäämään koulun jälkeen tekemään läksyjä. Sain olla hetken yksin luokassa ja otin kaiken ilon irti. Päätin, että olisi hyvä idea kusta opettaa laukkuun. Ja jälkeenpäin huomasin, että siellä oli uusi iPhone 12, Apple-läppäri ja kusiset villasukat. Ope tuli takas ja ihmetteli, että haisi kusi, ja mä sanoin, että et sä muka aiemmin haistanut. Ja mun mielestä se on melkein jopa tän opettajan vika, että tää kävi. Mitä sä oletat? Voi vaan niin kuvitella, kun se ope on silleen, että okei, no ehkä mä voin jättää Tonin niinku hetkeksi. Heti kun ovi menee kiinni. Ota sitä. Varastin matikan opettajan tehtävien vastaukset sisältävän kirjan ja valmiiksi tehdyt kokeiden vastaukset. Myin oikeita vastauksia sivu kerrallaan noin 1,50 € ja kokeita myi 10 € kappale. Ensin olin kotona tulostanut kopiot niistä itselle ja joku valopää
pilasi tuottoisa bisneksen ja kertoi Opelle. Okei, tässä ei kustu tai paskottu mihinkään. Joo, ihan vaan niinku business. Nuori yrittäjä, ja tätä on pakko arvostaa. Niinku tietenkään näin ei kannata tehdä. Jos sä jäät kiinni, niin mä veikkaan, että opettajat voi ihan vaan suoraan niinku reputtaa sut kaikesta. Älkää tehkö näin, mut jos te teette, niin ottakaa se bagi. Okei. En tiedä liittyykö aiheeseen, mutta piti laittaa kaverille video, missä uhataan pahoinpitelyllä ja t***omisella. Video meni vahingossa luokan valvojalle. Tuli hemokeissi, kun se luuli, että aion tehdä jotain. Siitä lähtien kattonut tarkkaan, että menee viestit ja videot oikeaan osoitteeseen. Onks tää niinku yleinen juttu koulussa, että teillä on teidän opettajien tai luokanvalvojan numero ja ette aktiivisesti keskustelette niiden kanssa WhatsAppissa? Mun mielestä se on jotenkin outo ajatus, että sä kasuaalisti chattailet sun luokanvalvojan kanssa. No mut joo, jos tällaisia videoita haluat jollekin lähettää jostain syystä, niin kannattaa katsoa, että menee oikeaan osoitteeseen, paitsi että miksi sä ikinä edes vitsillä lähettäisit tällaisen videon. Mun kaveri jäi kiinni siitä, että teki sisätiloihin portaiden alle pienehkön nuotion, sellaisen kuitenkin, että palokunta soitettiin paikalle. Kaverille kerrottiin tästä viikon päästä, että häntä oli seurattu viikon verran valvontakameroista, koska opettajat luulivat hänen yrittävän uudelleen tuhopolttoa kautta tuhopolton yritystä. Kai sun kaveri sai jonkun kasvatuskeskustelun, vähintään. Et hei, mä tiedän, että sä oot tommonen pyromaani, mut kato, koita olla tekemät näitä tänne kouluun, kun sä pistät muiden turvallisuuden myös vaaraan tässä. Musta vähän tuntuu, että koulut on nykyään semmonen villilänsi, että kaikki saa tehdä mitä ne haluaa, tai ei välttämättä saa, mut jengi vaan tekee. Et välitunnil ihan vaan, että hei, vois sytyttää hemotulipalo, hä? Diilasin käytettyjä niksapusseja ja kärähtäneitä vapeja vitosluokkalaisille. Oon edelleen ylpeä, vaikka Markulle jäinkin kiinni. Vitosluokkalaiset, eiks ne oo... No jotain... No 10 tai 11. Sä myit käytettyjä nikotiinituotteita 10-vuotiaille. Miettikää, että ne on vielä heittänyt niitä limasia pusseja huuleen ja polttanut niitä palaneita vapeja. Älkää näyttäkö ala-asteikäisille p***noa. Älkää myykö niille nikotiinituotteita. Älkää näyttäkö niille persettä. Mitä jos te vaan annatte niitä olla? Sytytin verhot palamaan. Kameroista nähtiin, kuka teki ja mitä. On kinda ylpeä. Sai remontin aikaiseksi semmoseen homepaskaan. Mä alan kyllä itse olemaan vahvasti sitä mieltä, että kouluista pitäisi tehdä joku huoli-ilmoitus. Ja että jokainen oppilas tarvii semmoisen oman henkilökohtaisen, en mä tiedä, avustajan. Se varmaan kertoo jotain, jos tässä videossa on ollut jo 2 tuhopolttoa. Jäin välitunnilla kiinni Jonne Biksen hallussa pidosta. Olin 9-luokalla ja olin mennyt mopolla faijan luo kouluun. Koulun jälkeen olin menossa takas äitin luo, niin oli pakko ottaa budit mukaan. Laitoin ne mopon etulokarin alle jemmaan, ettei ne haise. Ja välitunnilla saatiin kaverin kanssa idea, että haetaan ne sieltä. Ja mennään vessaan kattoo paljon siellä on jäljellä. En tiedä miksi, mut kun mentiin vessaan ja avattiin kiekko, ne oli denssikiekos, niin hetken päästä se vessa haisi ihan Jonne Bikselle. Eikä, mitä on mahdollista? Kuka olisi ikinä olettanut? Sitten todettiin, että lähdetään pois, ja just silloin oven edessä oli seissyt opettaja, ja se haistoi sen, kun dunkkas niin paljon. No se otti meidät kiinni ja soitti poliisit paikalle. Sain viikon jälkiistuntoa ja kuukauden kotiarestin. Toi juttu, mitä mä en tuu koskaan tajumaan, että minkä takia sä tuot laittomia osaa näitä kouluun. Ihan kun sä oikeesti haluaisit jäädä kiinni, weedi haisee todella vahvasti, niin ethän sä nyt jumalauta vie niitä kouluun. Näiden storien perusteella vois melkein jopa sanoa, että ihmiset niinku tyhmenee. Okei, tää voi kuulostaa feikille, mut mä lupaan, ettei oo feikki. Olin ykkösellään, niin selittää paljon. Olin iltapäivä kerhossa koulussa, ja meillä oli semmonen leikki joidenkin poikien kanssa jossain kaappihuoneessa, ja sit päätettiin laittaa valot kiinni ja leikki pusuhippaa. Sit haluttiinkin näyttää toisillemme meidän private parts. Ja ne pojat kertoo Opelle. Ja ei kertonut, että itekin näytteli. Ei meni tunteisiin. Tästä on pitkä aika, bro. Olin ykkösel. Mulla ei edes ollut yli puolia mun aivoista valmiina. Äijä, sä oot f***ed in the head. Ette homoilette ja ootte pusuhippaa, näyttelette pippeleet toisillenne. Ei jumalauta. Sut pitäis telkeä johonkin selliä heittää avain niin pitkälle kuin pystyy. Sä oot vaaraksi muille, okei? Okay? Joo, läppä oli, en mä tuomitse, mut tää on varmaan se, mitä Juhani Sigma Balls aloitti sen toiminnan. Joten jos tää niinku käy usein sun mielestä tää tapahtuma, niin käy juttelee jollekin. Mun isä kertoi tän joskus, eli vuonna 1989, hän oli menossa tekemään rästikoetta koulun siivouskomeroon. Okei, eikä 1989 ei ollut luokkia, mutta hän oli salakuljettanut aikuisviihdelehden mukaan sinne. Joku opettaja oli tullut sinne just silloin, kun se oli tekemässä sitä. Ai, et sun faija on kunnon vanhan liiton
kari. Tää on kyllä semmonen, että jos silloinhan ei päässyt nettiin tietyille sivuille, niin sitten oli vaan semmonen tahmee lehti, jolla oli pakko pärjätä. Luojan kiitos, mun teiniajassa oli kännykät. Tai siis, en mä nyt tiedä, että onko se niinku hyvä juttu, mutta ainakaan tää ei ollut ongelma. Niinku, että sulla oli parin klikkauksen päässä kaikki mitä sä halusit. Yksisarvinen tapaa Marge Simpsonin South Park maailmassa ja kaikki löytyy, tiiätsä. Kemian tunnilla nuuskapussi tippui huulesta kuumenevaan lasiin, jossa oli aineita. Kun kumarroin sen yläpuolelle tarkistaa, että kiehuuko se, sit se alkoi sihisee ja höyryymään ja reagoimaan. Opettaja laittoi jälkkään ja jouduin selvittelyyn. Ja tää ei vaan kasuaalisti löysuuden alkuaineen, okei? Okay? Mä en kyllä tiedä, että saakohan siitä jonkun oikean elämän Fortnite Shield Potion, jossa laitat vaikka, en mä tiedä, keität vaikka Megistä ja heität sinne Odensin. Ehkä siitä saa jotkut supervoimat. Pidin meidän koulun juorutilia Facebookissa Instassa. Julkaisin huhuja ja juoroja oppilaista, mutta niin myös opettajistakin. No tää yksi opi oli raivoissaan mun tekemästä jutusta, ja hän jotenkin selvitti, että mä olin näiden juttujen takana. Karkotettiin koulusta. Jos joku sanoo karkotettiin, niin mun tulee mieleen silleen, että koko koulu heitti sua vaan kivillä ja siis karkotti sut vaan pois sieltä. Mut joo, mä muistan yläasteella meidän koulu jotkut tytöt oli kattonut ihan liikaa Gossip Girl-nimistä sarjaa. Kaikki, jotka on koskaan ollut parisuhteessa, on vasten tahtoaan joutunut kattoo vähintään yhden jakson, minä mukaan lukien. Mut joo, niin nää tytöt alkoi sit jotain IGs, jotain XOXO ja jotain juoruumaan. Ja se oli niin kringää. Koska mistä sä juoruut, kun sä oot 8-luokalla? Mitä sun elämässä tapahtuu? Oli 14 ja saatiin kaverinkaan hyvä idea mennä polttaa Jonnebista koulun vessaan. Päivä ennen sitä sovittiin ryhmächatissa, että kuka ne hankkii. Ja seuraavana päivänä mentiin kaikki yhdessä vessaan polttamaan, kunnes kuultiin rehtori hakkaamassa ovea. Kun mentiin ulos, siellä oli sossut ja poliisit. Jos sä oot jo valmiiksi näin palikkapää, että sä poltat jotain dänkkiä koulussa, niin sä et tarvii sitä dänkkiä, okei? Sä käyt jo tarpeeksi hitaalla. Kun oot teini-ikäinen, vaikka 14-15, niin älä polta. Mä tiiän, sä oot kuunnellut pari biisiä Wiz Khalifalt. Mut mä sanon sulle, että jos sä teet sitä siinä iässä, ja varsinkin paljon, susta tulee ihan lapanen. Ei tapahtunut mulle, mut mä näin tän vierestä. Oli kahden kaverikaa koulun käytävällä kävelee tunnille, kun nähtiin iso roskalaatikko, ja kaverit sai idea kiivetä sinne. Yhtäkkiä kaverit sanoi, ettei saa kantta auki, ja ope käveli ohi, ja oli tosi vihainen. Jos mulla olisi lapsi, ja mulle soitettais koulusta, että moi, sun poika tai tyttö kiipes roskikseen ja jäi jumiin sinne. Mä ehkä siinä vaiheessa tietäisin, että siitä tulee alisuorittaja. Hei, miksi sä et tullut tunnilla? En mä tiedä, mä näytän roskiksen. Mä olisin vaan silleen, että joo, mä olisin pitänyt ampua tyynylle. Läppä oli, tää oli varmaan ihan hauska juttu. Paskoin housuun välkällä, kun opettaja ei päästänyt vessaan, ja menin vauhdilla välitunnin jälkeen vessaan riisuun ne paskaset kalsarit ja heitin vessan pöntön taakse. Myöhemmin tuli ilmi, että joku oli löytänyt ne ja homma lähti leviämään, että mä olin heittänyt ne sinne. Ja siitä tuli museo ja kaikki kävi katsomassa niitä paskaisia boksereita. Jos joku opettaja katsoo tätä videoa, niin minkä takia se on niin vaikeeta päästää oppilas välitunnin aikana vessaan? Meidän koulussa oli niin sama juttu. Ihan sama vaikka sä oot paskomas housuu, ei sillä ole mitään väliä. Ei, välitunti on vielä 20 minuuttia. Me voidaan mennä vessaan kyllä. Tai niinku sisälle ylipäätään, jos on vaikka liian kylmä. Tai kun ei kyseessä ole mikään keskitysleiri. Niinkin perus sellainen inhimillinen tarve kuin vessaan pääsy. Ja opettaa, että silleen, että ei. Mä päätän milloin sä pääset paskalle, okei? Okay? Sulla ei ole mitään sananvaltaa siihen. No mut hei, siinä oli seuraajien hulluimmat koulumuistot ja tän videon jutut lähti aika paljon laukalle. Se ei oo mun vika, mä en kirjoittanut näitä, mä oon vaan se, joka nää lukee ääneen. Joten te voitte heijastaa teidän omia juttuja itseenne ja miettiä, että onko kaikki hyvin. Jos sä haluat nähdä näitä videot jatkossa enemmän, heitä tykkäys ja ota miehen puolikkaat body haltuun linkistä, mikä on videon kuvauksessa. Anyways, mä lähden suihkuun itkemään näiden juttujen jälkeen ja miettimään, että pitäisikö mun mieluummin mennä oikeisiin töihin, koska mä joudun käymään tällaisia asioita läpi viikoittain. Anyways, se oli Nova ja me nähdään mun seuraavassa videossa. Peace. Moi moi.